Minäpä sen nyt sanoisin, mutta joudun työni puolesta, herra vanaja, matkustamaan hyvin paljon ja otteeni lipsuu. Tarvitsen sairaalassa hieman apua. Herra arkkipiispa, voitte pyörittää maailman mun heet harteille. Olen Atlas, joka palloa kantaa. Titaani. Tuossa tuokiossa ovat huolenne haihtuneet. Teillä on ainakin loistavat suositukset. Papereiden mukaan te tiedätte lääketieteestä lähes kaiken. Herra arkkienkeli Oulaisista. Vartaloni on ollut lääketieteen temmeliskenttänä jo vuosikymmeniä. Ja suositukset ovat mairat, koska itse ne kirjoitin. Olihan mulla kotonani kymä. Nyt siis, herra arki huolesi kaikki heitä. Alkakaapa kuuluttaa ja väkeä koko kutsumaan. Pidetään ensimmäinen käskynjako, tilitys ja rippi. Kristiina, mitä sanot? Eikö olekin tehokkaan tuntuinen kaveri? Herra arkkiatri, teinä minä miettisin vielä hiukan. Oletteko varma, että haluatte jättää koko klinikan tuon vähäpäisen miehen käsiin? Herra arkkitehti, kuka on tuo rintala imettäjä? Ja millä oikeudella hän haastaa minut turinajaisiin? Hän on Kristiina Isomunkki.